Lähtee laukomaan ja laukaus lähtee maaliin. Tilda Pyykkönen iskee pallon vastustamattomasti vasempaan alakulmaan. Ja peli 1-0 ajassa 5-06. Rantala nostaa, Kurppu tulee antamaan prässiä, syöttö menee prässin ohitse. Ja sieltä pallon maali ja ripari ja Mänmäks iskee pelin 1-1. Elina Pirttijoki on kärppänä siinä irtopallossa ja pääsee iskemään sen tyhjään maaliin. Ja tämä maali oli kyllä ilmassa. Sutinen, Sireen. Häkli, Vireen. Häkli saa pallon sinne maaliin ja se pääsee kääntymään ja loistava syöttö takatolpalle. Ja Roosa Sireen iskee pallon maaliin ja kotijoukkue siirtyy 2-1 johtoon ajassa 8-13. Siinä nähtiin Jenni Häklin tavaramerkki liike. Seppälä pelaa pallon kohta takatolppaa ja sieltä se kimpuaa maali edestä. Roosa Sireen ohjaa pallon maaliin ja kotijoukkue johtaa 3-1. Kotijoukkueelle kotiin kulmapotku. Kurppa laittamaan palloa liikkeelle. Siellä Sutinen näyttää, että pistetään pallo tänne. Ja sinne se pallo tulee maalille ja Heidi Linjamaa laittaa kantapäällä pallon maaliin. Ja kotijoukkue 4-1 johtoon näissä 25-05. Kyllä näitä takavasaroita ja kantsuja on viljelty tässä pelissä oikein urakalla. Vireen. Luuppi maalille, Häklille, Häkli. Pelaa siihen, namuttelee Vireenille ja Vireen tällä läheltä 5-1. Ja ajassa 32-14. Jenni Häkli ottaa hienosti luupin haltuun ja tiputtaa siihen viereen Senni Vireen, joka on tehnyt hienon pystyliikkeen ja Vireen ei erehdy noin lähellä. Vuori, Alastalo, Mikkola saa pallon keskellä. Pitää pallon hyvin hallussa, mutta nyt harha syöttö ja Sutinen tällä puolesta kentästä pallon maaliin. Pahaan paikkaan harha syöttö ja joukkueen kapteeni Sini Sutinen ei erehdy tässä. Erdeen prässää loistavasti ja nyt on 2-1 ja siitä tarjoilee tyhjiin Jenni Häklille. Jenni Häkli kiittää ja kuittaa ja tällä pelin 7-1. Aivan loistavaa prässipelaamista siinä Esra Erdeeniltä.